Moikka kaikki katselijat, mie olen Lauri ja tervetuloa seurailemaan 4. The Legend of Zelda The Wind Waker HD läpipelujaksoa. Viime kerralla me seikkailtiin Forsaken Fortressista ja aika pikaisesti päädyttiin itse Ganonin siivittämänä tämmöiselle Outset Islandille ja täällä me tavattiin puhuva laiva, joka ilmaisi huolensa siitä, että haluaisi auttaa ihmisiä, jotka ovat tuonne Forsaken Fortressiin joutuneet, mutta hänellähän ei valitettavasti ole purjetta, niin ei mihinkään pystytä menemään, ja tietysti ihanana puhuvana laivana hän päätti laittaa meidät etsimään purjeen. Joten no, me lähdetään sitten seikkailemaan täällä Outset Islandille, ja Windfall Island, se taisi olla Outset Island, se ihan ensimmäinen saari. Siis tää on hyvä, kun mä melkein muistan, mä olin ihan varma, että mä olisin muistanut, mutta en sitä nähtävästi. Hei, onko meillä taas possuja täällä? Näitä oli ekassa jaksossa. Jos me otetaan sut kiinni, niin kuin, ota se, pick up, noin. Täällä on possu. Toinen possu. Onko täällä joku, joka haluaa possuja? Mennään juttelemaan ihmisille, tuolla on joku. Joo, kello on muuten sitten tällä hetkellä 10:30, kun mä nauhoitan tätä jaksoa, joten pahoittelut. So I'm feeling pretty cool, why? Cause I recently get myself a pet pig. Ahaa. Täytyykö minun tuoda sinulle possuja? Mutta jos oli, se ei kyllä ilmassu haluavansa possuja. Sovitaan sitten, että hän ei halua possuja eikä tuoda hänelle possuja. Okei, no joo. Mutta tuota, nyt tässä samalla, kun ihmetellään, mitä täällä Forsaken Fortressissa, Windfall Islandilla, Lauri, yritän nyt puhua, Lauri, käytän itsestäni nyt tuolla nimeä, mutta niin. Samalla, kun lähdetään seikkailemaan ja niin lueskellaan, mitä ihmisillä on sanottavaa, niin mä haluan kiittää teitä katsojia siis tämän pelailun tosi lämpimästä vastaanotosta. Mä olisin luullut, että niinku kiviäkään ei kiinnosta meikäläinen pelaamasta Zeldaa, mutta olin väärässä. Ne on ollut suosittuja videoita ja muun muassa Aleksi E on kommentoinut näitä videoita hyviksi ja samoin on kommentoinut E. William ja Jaakko Kajasviita muun muassa. Kiitoksia kaikille kommenteista. Ei ollut semmoisia mitään varsinaisia kysymyksiä tullut, niin en nyt tähän nosta sen enempää, mutta kommentoikaa ihmeessä, jos on kysyttävää. Mutta mitäs tämä sanoo? Oh, if you please, young boy there, please help me, hänellä on ongelmia. No kerro, sinulla on joku tarina. No, anna tulla. Kerro meille, mikä on tarinasi. My sweet daughter, my only daughter, poor Maggie, she was captured and taken to the Forsaken Fortress. Mikä homma? Miksi, siis, tää Ganon, joka nappasi myös tuon meidän niinku siskon, niin mikä pakko mielessä sillä on viedä ihmisiä sinne Forsaken Fortressiin? Se ei mun muistaakseni ole vaatinut keltään mitään lunnaita tai muuta. Niin tuota, minkä ihmeen takia se vie porukkaa sinne Forsaken Fortressiin? Eikö Ganonilla ole muutakaan tekemistä? Eikö muinainen pahuus tee muuta kuin nappaa ihmisiä ja vie niitä jonnekin satunnaiseen linnoitukseen? No, en tiedä. Lähdetään katsomaan, tämä kaveri on veden ääressä, jos hänellä olisi tietoa purjeesta. Jos mä en vielä vaikka putoisi, niin voisi helpottaa asiaa aavistuksen verran, mutta niin. Onko sinulla tietoa purjeesta? So you want sail for a boat? Kyllä. Tell me you're kidding with me. Listen up, laddie. Try using a head little more. Ai. Katso muualta. No, höh. Ei kiitos. En olisi sitten halunnutkaan sulta. Mulla on miekka, kato. Pelkäät sä mua. Okei, hän teki sitä. Okei, joo. No, ei sitten. Olisin kyllä mieluusti voinut ottaa sultakin purjeen, jos sulla semmonen olisi ollut, niin olisi päässyt nopeammin eteenpäin kohti meidän eeppistä pelastusretkeämme, mutta ei nähtävästi. Mä en ihan jokaiselle tyypille tuu todennäköisesti puhumaan, koska täällä on aika paljon porukkaa, mutta katsotaan nyt pikaisesti, mä en kaikkiin pysähdy näin tarkasti. This beautiful place, peaceful place, tämä on kaunis paikka, ja hän kyseli, että onko kukaan muu ikinä seikkailut Great Sea, onko se niinku suurella merellä, jos näin voisi sanoa. Nämä kaverit ei näytä siltä, että ne tietäisi purjeesta mitään, mutta täällä on talo. Olisiko talon asukilla meille purje? Kenties sopii mennä katsomaan. Täällä on kauppa. Tää näyttää taikajuomakaupalta. Mä ehkä ihan sattuneesta syystä pysyttelen pois täältä. Musta tuntuu, että tuo kaveri saattaa myrkyttää meidät tai jotain, niin tuota ei jäädä nyt hänen touhiaan tuota seuraamaan hyhyäkkiä pois tuomassa taloista. Joo. No nyt näyttää hienolta. Tää on niin arvokkaan näköinen talo ainakin oven perusteella, että täällä voisi varmasti olla meille purje. No täällä on hienoja tauluja ja arkkuja. Mä oon tottunut, että tässä pelissä kannattaa heittää ja rikkoa kaikki. Saadaanko me näistäkin rupiita? Otetaan ja hajotetaan arkkuja.
Ahaa, ei oletettavasti. Well, thank you so much for coming into my home and breaking my high-priced... Oi, kamala. Onneksi jos me... Okei, täällä ei rikota mitään enempää, koska muuten tulee rangaistuksia. Maksua olen todennäköisesti... Ei jäädä. Siis tämän piti olla rauhallinen ja mukava paikka. No ei kyllä vaikuta siltä. Herran jumala, ihmiset vähän tulee pöllimään multa asioita. No siinä istuu joku. Mitä hänellä olisi asia? You are looking for a sale. I have no idea where would you find one. Do I look like a sailor for you? Ja sitten muuten jos ihmettelette, että tuleeko teillä video vai jäljessä, niin ei mä vaan puhun huonosti. Mä yritän keskittyä johonkin. Go pester that guy in the massive coat or whatever. Kiitos. Meinaakohan hän tuota ukkelia tuolla? No mitä sinulla olisi asiaa? Kerro meille. My story is a strange one. I came across cursed seas from a land far away. A land where the blizzards blew violently. Sori, mun enkun lausuminen ei ole näin puoli 11 aikaan kaikkein parhaimmillaan, mutta windfall. Okei. Okay. Dear me, my ship was torn apart by a vicious wind. Okei. Okay. No tää kuulostaa sieltä ja tännehän meidät ohjattiin. Needless to say, I'm really worried about him. Ai niin joo. Tosiaan tuo kertoi kaverista, joka on kadonnut jonnekin. Okei, okay. Jos me etitään se sun kaveri, niin tarkoittaako se, että sä voisit kertoa meille purjeesta? Ei haittaa. Hän ei vaikuta sinun kaverilta, hän näyttää niin tuimalta, että sanotaan hänelle vain suoraan hyvää päivän jatkoa. Ja siis tosiaan, nyt täytyy kyllä sanoa, että tää on semmonen paikka, jossa mulla ei eka kertaa pitkästä aikaan ole minkäänlaista muistikuvaa tai mielikuvaa siitä, että mihin mun pitäisi mennä, vaikka mä tosiaan oon tän kohan oon kyllä pelaillut läpi. Tuo näyttää siltä samalta kuninkaalliselta kaverilta, joten ei mennä ehkä häirittämään häntä, antaa hänen olla kaikessa ylhäisyydessään siellä. Mua nimittäin pelottaa, että mä joutuisin maksamaan mun vähäisetkin rupiit hänelle. Onko tuossa kyltti? Mitä se sanoo? Siinä on kyltti, mutta minä en tiedä, mitä se sanoo. Onko täällä talossa kenties joku? Täällä on koulu. Hei. Näytät opettajalta. Welcome to Mrs. Mary's School of Joy. Koulu ja ilo ei mene samaan virkkeeseen, anteeksi vain. Joo, ei. En ole sinun oppilaitesi. Tämä on niin pieni rakennus, että täällä varmaan opiskellaan äidinkieltä tai jotain muuta yhtäkin. No okei, äidinkieli on kyllä oikein mukava oppia, ei siitä sen enempää. Mutta joo, mä oon nyt varmaan joka jaksossa kertonut vähän mun kanavasta ja että miten se toimii ja muuta vastaavaa, koska mun mielestä olisi ihan kiva, että te olisitte katsojina perillä, että mitä täältä löytyy ja mistä löytyy. Niin koska mä oon huono järjestelemään asioita ja mä en ikinä käsikirjoita mun videoita, niin kuin ootte tähän mennessä varmaan hoksanneet, jos ootte näitä kaatteelleet, niin mä oon joka kerta unohtanut sanoa jotain oleellista. Ja viimeksihän mä puhuin siitä, että niin kuin, millä tavalla mun kanavalle tulee videoita, sun muuta vastaavaa. Mä taisin sanoa, että tosiaan läpipeluun muotoisia tämmösiä hieman perinteisemmän tyylisiä videoita on paljonkin luvassa, että niihin saatte varautua. Ja todennäköisesti jos olette kanavan seuraajia, niin te olette niihin jo varautuneet ja todennäköisesti niistä pidättekin, koska en usko, että kukaan ihan hupiksen seuraisi meikäläisen videoita. En mä nyt ole niin viihdyttävä persona, mutta mitäs täällä on? Täällä on... tämä kaveri mä muistan. Tää peluuttaa meille tosi hauskaa uhkapeliä, josta voi voittaa nopeamman purjeen. Tämä ei ole kummiskaan se purje, jota me muistaakseni etittiin, joten ei mennä sinne vielä. Mutta niin, tosiaan mä viime videossa unohin sanoa, että mullahan on kanavalla siis soittolistoja, jos ette ole tietoisia siitä. Jos ette ole, niin mä oikeasti kannatan, että menkääpä seuraamaan niitä soittolistoja tai menkää katsomaan. Soittolistot on siinä mielessä käteviä, että mä listaan aina mun niinku kaikki läpipeluut suoraan sinne. Ja jos siis esimerkiksi siellä on soittolista nyt tästä Zelda Wind Wakerista, niin tiedätte, että siitä on menossa läpipelu. Ja sitten vähän tosiaan vielä tuosta niin kuin videojulkaisusta sun muusta. Mähän sanoin, että mulla ei ole mitään niin kuin säännöllistä rytmiä mun videoiden julkaisuun, mikä pitää ihan paikkaansa. Että mä en esimerkiksi niin kuin pakota itteni kuvaamaan videota, jos musta ei vaan tunnu siltä, että mä haluaisin kuvata sillä kertaa videon. Mutta se mikä on aina varmaa, niin video tulee 16:00. Mä oon ajastanut mun kaikki videot, tai ajastan mun kaikki videot tulemaan aina automaattisesti 16:00. Niin jos jostain syystä sinä päivänä ei näy 16:00 videota, niin tiedätte, että sinä päivänä ei ole tulossa videota. Nyt ollaan jossain mystisessä paikassa. Täällä on vissiin taas kauppa. No, ei siis sitä ollutkaan niin mystinen. Mä luulen, että kauppaan sitä, että ton kaveria ei ole vangittu. Mä voisin vielä ihan kaiken varalta lukea ton uudestaan, mitä tuolla kaverilla
jolle me siis äsken puhuimme, tälle hassulle huppaiselle ukkelille, siis hänelle täällä. Mitä tällä oli asiaa? I'm so worried about him. He is locked up in a jail somewhere on this island, and indeed he is dressed a little like you. He is. So should you... Joten sun pitäisi... vankilaan. Miksi ihmeessä? Se varmaan kertoo, miksi sen kaveri on lukittu vankilaan, mutta mehän tietty keskittynyt lukemaan sitä. Me taidettiin käydä jo täällä melkein kaikkialla. Mä väittäisin, että nämä kaikki talot me käytiin läpi. Vankila. No, mennäänpä kysyä siltä ylhäiseltä kaverilta. Mulle, mä en tiedä miksi, mutta tämän paikasta tulee vähän mieleen vankila. Mennään ihmettelemään, jos olisi vaikka tänne viety lukkojen taakse. Kuten tosiaan sanottu, niin mä en tällä kertaa oikeasti edes muista, että mitä ihmettä ja minne mun pitää mennä. Hän on siellä. Mennäänpä varovasti, että ei hermostu. Nyt mä en tee mitään kupperiskeikkojakaan. I wonder if a boy... If, en edes yritä lukea, joo. It's difficult to tell, yes, it's difficult. You see, my Mila was taken to Forsaken Fortress. Toinen kaveri, joka on viety Forsaken Fortressin, joo. Kyllä, kyllä. Tiedän, että olet huolissaan, sen takia olet minulle äreä. Ymmärrän, joo. Kyllä, minä pelastan hänet, usko pois. I will pay you. No joo, tämä kaveri voisi kyllä oletettavasti maksaakin meille rahaa. Ei yhtään haittaisi. Voitaisiin käydä näissä kaupoissakin useammin, jos ei ole vielä käyty. Sitä ei ole vissinkään kukaan vielä kerännyt kommenteissa ihmetellä, että miksi mä en käy niissä kaupoissa tässä pelissä, niin mä en tiedä, mitä mun pitäisi ostaa sieltä lol. Joten sen takia en käy niissä. Ei ole mitään sen suurempaa syytä. Mutta sitä nopeampaa purjetta voitaisiin jossain kohin käydä tavoittelemassa. Mutta nyt mä yritän kyllä keksiä, että mihin mun pitää mennä. Mihin on vangittu tämän yhden henkilön kaveri? Kuka sinä olet? Yep, to sailors like us, the wind is our whole life. Tuuli on elämä. No hehtävän pelin nimi onkin Wind Waker, niin ainakin on vallan ajankohtaista. Mutta vankila. Missä kummassa täällä voisi olla vankila? Koska siis, mä nyt käyn vielä varalta. Mä en ihan sata... Tuo ei kyllä ollut vankila, tuli se yhden ukkelin koulu. No se on kyllä tietyn tyylinen vankila toki, mutta ei semmonen vankila, jota mä haettiin. Tämä oli mun muistaakseni kauppa. Eikä ollutkin. Mä nyt käyn nämä rakennukset vielä varalta läpi, että en ole vain missannut mitään. Koska, joo, se on... Paitsi hetkinen, me ei... Mitäs tavalla on asia? No. I would have to say that I have never seen your face before, have I? No. Intriguing, be willing. I know, joo, olet vain lapsi, kyllä. I'm sorry, but the years have made me weary. Once long ago I rented a room, Pictobox. Onko se joku kamera? Perhaps it will rot forever in his cell. No missä se on? Haluaisitko kertoa minulle, missä sen vankilatyrmä on? Kyllähän mä niinku käyn sulle hakemassa sen Pictoboxin takaisin, jos sä vaan haluaisit kertoa minulle, että mistä minä sen löydän. Mä myönnän, että se on hitusen verran haastavaa, kun ei oikeasti käytä niin paljon aikaa kaikkien asioiden läpi lukemiseen, kun ehkä pitäisi, mutta mä en suoraan sanoen jaksa. Mä oon aina tottunut siihen, että nämä menee kyllä lävitten nämä tasot ilmankin. Mitäs täällä alhaalla on? Täällä meillä on taidettu vielä käydä. Ja siis tämä on vielä tässä alussa tosiaan silleen helppoa, kun mulla on kumminkin kokemusta. Hei täällä! Siellä! No, se ukkeli on tosiaan pukeutunut vähän niin kuin minä. Okei. Okay. No mitäs sinulla on asiaa? Kuka sinä olet? Mä en yrittänyt kuulostaa Jodalta. Okei. Okay. I seem same green cloth and same green hat. By the look of you, I would say, sir, could you be, by chance, be a fair? No, en ole keiju. Godness, joo, en. Tää on nyt joku taikauskoinen kaveri. Tavallaan yhtään ihmettele, että tää on vangittu tänne, jes, no niin, eiköhän me päästetä sut ulos ja käydään hakemassa se purje, niin päästään jatkamaan eteenpäin. Ja tosiaan siis, mä yritän välttää myöhään videoiden kuvaamista, koska siitä harvemmin tulee yhtään mitään. Siellä on tuommonen vipu, jolla me voidaan päästä se pois, mutta nämä laatikot sai hajottaa rupien hinnalla suoraan. Niin tosiaan illalla ei pitäisi kuvaa videoita, tai yöllä suoraan sanoen, mutta mulla on huomenna kivasti myöhemmäksi koulu. Alkaa vasta 9.55 etätunnilla, niin voin oikein vallan mainiosti nauhoitella nyt vielä illastakin videon, mutta meillä kun muu porukka on jo nukkumassa, niin ei kehtaa ihan hirveän muista älämölyä pitää. Ja nyt sä vaan niinku kävelet muina miehinä ulos täältä. Jep!
Ei kai siinä. Hyvä, että pelastus kelpasi. Kiitos kovasti. Sain Tingleen palkinnoksi. Become an item. Mitä mä saan? Mä sain a jingle bottle. Ah, niin nää on näitä Miiverse-juttuja, okei. Okay. Miiversehän on tähän mennessä tuota... Ai nyt tää rikkoo taas neljättä seinää ja kertoo meille Miiversestä, jos hyvä. Siis muuten hyvä, mutta Miiverse on vedetty alas vaikka millä mitalla sitten, niin mua ei oikeastaan kiinnosta sun jutut. Se on niinku... Oh, Mr. Fairy, joo. Mitä muuta mä saan? Singles Chart, nääkin on varmaan nyt sitten jotain Miiverse-juttuja, mutta ei ole nyt niistä kiinnostuneita valitettavasti. Koska... Vieläkö sä annat mulla jotain? Joo, mua ei ihan kauheasti kiinnosta, sori, noin sun single-juttus. Koska siis, se on sääli... Ai, nyt mun on pakko, joo, tää kertoo, että mä voin lähettää, joo, Miiverse settings, joo, kyllä, äkkiä kuuseen, niin päästään jatkamaan pelejä näin. Kun siis, Miiverse oli siis Wii Ulle ja Wiillä toiminut tämmönen pelaajapalvelu, jossa pystyi jakamaan omia kuvia just mitä kaikkea. Mutta tuota, ongelma on siinä, että Miiverse vedettiin alas ja valtaosaa peleistä, tai oikeastaan mitään peliä, ei ole päivitetty niin uuteen versioon, tai ei ole päivitetty sen jälkeen, kun Miiverse lakkautettiin, niin ne ei osaa sanoa sitten enää, että tuota, tai niin, nyt kun Miiverse on lakkautettu, ne pelit silti yhä puhuu siitä. Mutta hei, olisiko sulla nyt asia? Really? You have rescued him? That is news I deem rather great, kyllä. Now I apologize as I have but another favor. Ah, sä meinaat aloittaa kaupan tänne. No, okei, okay. Mitä mun pitää tehdä? Mun pitää maksaa sulle 80 rupiita, no, ostetaan sitten. Mä todennäköisesti, vai ostinko mä nyt sen? Boat sale, jes, hyvä. Se oli sillä selvä. Nyt voidaan käydä antamassa tää tuota purje sille meidän puhuvalle laivaystävälle, sitten lähteä aika äkäiseen vekeen täältä. Mä nimittäin, ei puhuta yhtään useammalle kaverille, anteeksi, nyt mä en taho kuulla enää, että sunkin lapsessa on viety Four Second Fortressiin, vaikka se sääli onkin. Ne on tyylin kaikki tältä Windfall Islandilta, mutta joo, me voidaan häipyä täältä omituisen, mun mielestä vähän omituiselta saarelta suoraan sanottuna. Lähdetään äkkiä vekeen kattelemaan. Ja nyt siis tuota, kun me annetaan tää purje, joo, kyllä meillä on purje, jes, nyt tää kertoo meille miten purjehditaan, joo, tuuli puhaltaa, minä en puhalla mikrofoniin, kaikki ymmärretty, jes. Sitten katsotaan hetken kuluttua, mä oon aivan kuistikolla. Mennään laivan kyytiin ja voidaan lähteä, mutta niin, purje vielä pystyy ja sitten menoksi. Se mitä mä olin sanomassa, niin nyt me päästään yhteen tämän pelin parhaista asioista, eli merellä meneminen. Mä pidän nyt hetken aikaa itteni hiljaisena, että saatte kuunnella tätä musiikkia. Ja katsella tätä grafiikkaa samalla. Siis ai, että ihan oikeasti. Niinku Wii U oli tosi, ja on vieläkin, todella niinku suorituskyvyllisesti heikko konsoli. Mutta silti, kattokaa tätä peliä. Tää on siis ihan oikeasti Wii U-peli ja alun perin ollut GameCubelle. Tää näyttää näin upealta. Siis niinku täällä merellä seilaaminen on tän koko pelin paras puoli aivan ehdottomasti. Siis tää on ihan mielettömän upeaa. Siis niinku mä en yleensä jaksa niinku välittää siitä, että onpa pelissä tällaista ja tällaista grafiikkaa. Mutta siis aivan oikeasti. Kattokaa tätä, ette te voi väittää ihan tosissaan, etteikö tää olisi kaunista. Siis nää vesitekstuurit, tää on Wii U-peli, ei niiden kuulunut näyttää näin hyvältä. Ei Wii U-peli näyttänyt näin hyvältä niinku ikinä. Mutta tää on vaan jotain niinku mieletöntä. Silmä ja mielilepää, kun pääsee ajelemaan täällä merellä on tekemistä. Tosiaan tää ei oo 100% läpipelu, kuten mä oon varmaan miljoonasti sanonut, niin me ei tullut niin paljon tätä merta nyt tutkimaan. Mennään vaan nää niinku pakolliset välimatkat läpi, mutta näistä täytyy muistaa ottaa kaikki irti. Ja siellä on varmaankin meidän kohde, johon me ollaan menossa, koska siis niinku sekin, että tää vesitekstuuri muuttuu niinku oikeesti. Miksei kaikki Wii U-pelit näyttänyt tältä? Mä en ymmärrä, ei tässä ole mitään järkeä, tää on niin kaunista. Ja Wind Wakerissa, niinku no Zelda-peleissä yleensäkin, ne on aivan ihanaa musiikkia. Olette varmaan huomanneet, että mä fiilistelen tälle, mutta tää on pelin parhaita. On toki tulossa vielä paljon parempiakin, että älkää suotta hätäilkö, mutta hei, nyt tää laiva ohjautuu automaattisesti sinne apua. There on the horizon. That is our destination, Lare. Dragon Roost Island. Ja ai että. Puhuin hyvästä musiikista, kuunnelkaa tätä.
High atop on this island peak lives a spirit of skies, a great dragon by name of Waluu. Että siis niinku, mä en oo pelannut sitä alkuperäistä Wind Wakeria. Mä oon kuullut tämän musiikin, tämän Dragon Roost Islandin teeman, ihan älyttömän monesti, ennen kuin mä sain tietää, että tää on Wind Wakerista niinku... apua, mä saan nytkin jo kylmiä väreitä, tää on vaan niin ihana musiikki. This is the Wind Waker. It is a baton of sorts that was used long ago when the people played music in prayer to the gods. In those days, simply using it allowed one to borrow the power of gods. Aha, me saadaan Wind Wakeri. Ja tuota, first contact in 3/4 time. Nyt me tuota saadaan siis Wind Wakeri. Ja tää on semmonen vekotin, jonka avulla me voidaan kääntää tuulen suuta. Do not touch L. Just try to match the rhythm, rytmi by tilting R ylös, alas ja vasemmalle. Sitten pitäisi itekin... Aha, mä... Ei kun aah, se näkyy tuolla ylhäällä se rytmi. Eiku, mitä? Apua, mä oon ollut niin hyvä tässä. Ylös, alas ja sivulle. Ei? Eiku, aah, nyt mä ymmärrän, miten tää toimii. Eiku, no niin, apua. Siis, tää Wind Wakerin käyttö on pelin pääasia, mutta mä en oo koskaan osannut käyttää tätä loolla. Koska siis, tää on vaikea vekotin. Noin ikään, nyt se meni ekalla. Mä en tiedä, toivottavasti näitä kuvioita ei pidä pitää mielessä, mä otan näistä lunttilaput itselleni. Ylös, vasen, oikea, alas. Se meni nyt jo väärin. Meneekö se taas väärin? Se mun pitäisi viisin kuunnella ylös, sivulle, sivulle, alas. Ei. Tää on hyvä, kun mä vaan huidun tällä niinku mikäkin Harry Potter -konsanaan. Ai mä voin toisella kädellä heiluttaa tahtia lol. Ei ku aa näin, se piti vaihtaa niinku tuonne. Aa no niin justiinsa. Mun piti vaan painaa tuota L sivulle, mä olisin voinut taas lukea tietysti. Okei. Okay. Mutta hei, mä oon oppimassa tätä peliä. Eli tuo tuonne ja sitten ylös, tuonne, tuonne, tuonne. No niin, sehän meni hyvin, that's it, Lare. ei huonosti soitettu, nyt joku kuudes, niin... Jaa. Mä sain Wind Wakerin. Mä pystyn kääntämään tuulen suuntaa. Tästä mä otan screenshotin jonnekin itselleni, no joo. Mutta kummiskin. Me päästiin tuolta Windfall Islandilta pois ja saavuttiin Dragon Roost Islandille ja saatiin tää Wind Waker käyttöön, mikä tosin oli melko muista säätöä, mutta ei välitetä siitä, ehkä mä ei vielä joskus opin. Mutta tässä välissä mä voisin sanoa, että tää jakso rupeas olemaan tässä. Älyttömän paljon kiitoksia kaikille videon katselijoille. Jos piditte, niin muistakaa jättää videolle tykkäys. Kommentoikaa tuonne alas, jos haluatte saada teidän kommentit näkyville videolle. Jos pidätte mun kanavan sisällöstä näin muuten, niin pistäkää kanava tilaukseen. Ja jos teillä on mahdollisesti kavereita, jotka olisi kiinnostunut tästä, niin laittakaa myös kanavaa jakoon. Mutta tulevaisuuden saakka meikäläinen oli Lauri. Me nähdään silloin ja sinne saakka. Se olisi mun puolesta vaan, että morjens!